Tänään te pääsittekin vierailemaan Annin vaatekaappiin. Annilla on vähän semmoinen erilainen tyyli. Se on vähän sellainen luonnonlapsi, eikä niin seuraa mitään viimeisimpiä muotivirtauksia, mutta nyt päästään katsastamaan, että mitä sieltä kaapista löytyy. Ja tämä on siis UP+. Hyvää ja kaunista! Annin tyylihän on semmoinen aika värikäs ja boheemi ja tyttömäinen, niin mun oma tyyli ehkä poikkeaa sillä tavalla, että ei just ole niin värikästä ja vähän ehkä äijämäisempää ja semmoista rock-henkisempää vaatetta. Annin asujen väriyhdistelmissä on aina jokin harmoniaa rikkova elementti, esimerkiksi aivan väärän värinen huivi tai sukkahousut. Annin värimaailma on kirjava. Vaatteista löytyy muun muassa vihreää, turkoosia, oranssia ja keltaista, joita hän yhdistää esimerkiksi ruskean ja persikan sävyihin. Täältä Annin kaapista löytyy myös näitä säärystimiä ja sukkia ja sukkahousuja ihan kaikissa maailman väreissä. Korujahan Annilla ei ole kauheasti, mutta tämmönen leikkisyys näkyy näissäkin. Nämä pampit on mun suosikit. Anni käyttää kauluspaidan kanssa usein irtokauluksia. Niitä löytyy Annin kaapista useita. Annin hiuksia koristaa aina värikäs huivi, joka on kiedottu näyttävälle rusetille. Annilla on kyllä aika mahoottomasti näitä huiveja. Huivisade. Tässä oli siis Annin tyyli. Kenen kaappiin sä haluaisit seuraavaksi kurkata?